Näin saadaan tämä homma liikkeelle. KuPS keltaisissa, Tikkurilan palloseura valkoisessa, koko valkoisessa asussaan. Ja Salamat melkoisella kovuudella. Oikealta tulee tämä kulma, Aino Kröger pallon taakse. Näissä KuPS on ollut hyvä tällä kaudella. Kuevas pääsee päineen väliin, mutta liiaksi keskeen menee tuo. Kapteeni Haanpää jälleen pallon taakse. Varsin hyviä olleet toistaiseksi nämä kulmapotkut. Niin myös tällä kertaa tippuu hyvin siihen pilkun tuntumaan. Arjo vähän vaikeasta asennosta joutuu tuon sululta heittämällä lyhyt avaus. Hieman korkeammalta pyrkii KuPS prässäämään ja tämä sulun avaus on heikonlainen. Ja Kimmukkeen kautta on pallo mennä sisään. Nyt tulee sitten hieman onnekkaastikin. Ristoja puolin ja toisin. Katsotaan nyt sitten rauhassa, kummalle pallo jää. Rotsille se jää hyvä, hyvin lähtee kyllä nopealla liikkeellä irti ja pääsee myös oikealla jalalla aukomaan, mutta hyvin tulee maalintaan vastaan Elsa Sulku. Pitkä avaus ja nyt pitää KuPS puolustuksella kiirettää. Kainulainen kahdella kolmea vastaan tilanne vasemmalla kääntyy vielä sinne taka-alueelle, mutta aivan ei satu askeliin Arjolle. Mielettömässä vireessä hän on kyllä tosiaan ollut, jos se vielä joillekin epäselvää on, niin viitteen otteluun. 9 maalia. On kyllä kova luku ihan mille sarjatasolle tahansa. Arjo kautta hyvä pallo sinne boksin sisälle. Kainulaisen paikka, mutta Immonen on tässä jalkoinen välissä ja saa torjunnan aikaa. Nyt on sitten puolestaan vierailla. Erinomainen tilaisuus siirtyä 1-0 johtoon. Tässä nähdään vielä hidastettuna tuo tilanne. Arjo pelaa siihen alakertaan Sireniltä. Hyvä syöttö Kainulaiselle. Ruuskasen pitkä pallo. Näytti jo hieman osuvan käteen, mutta tätä ei vihelletä. Rotsi 16 rajoillaan hakee oikeaa jalkaa vapaaksi ja nämä ovat niitä vaaran paikkoja. Rotsin laukaus lähtee eikä mene paljoa ohi maalin. Erinomainen kyllä on ollut tämä alkukauden 22-vuotias jenkkipakki. Keskityspalloa boksin sisään Kauppilalta hyvä haltuunotto ja laukauskin lähtee pienestä tilasta, mutta tulivoimaiset joukkueet ovat vastakkain. Krögerin vasemman jalan laukaus on hyvän näköinen sinne takakulmaa kohti. Ottaa vielä siinä puolustuksesta kimmokkeen. Sulku katsoo, että pallo menee ohi eikä siihen näppäjään työnnä väliin. Neljäs kulman potku. Jälleen kerran tuollainen laakapallo kohti etutolppa. Ja nyt käy kyllä sitten surkea tilanne siinä Elsa Sululle tuolla maalin edessä. KuPS siirtyy 1-0 johtoon onnekkaasti. No, kuinka se nyt laskee? KuPSin kannalta onnekkaasti, Tipsin kannalta epäonnekkaasti. Mielenkiintoinen nähdä tuonne sitten vielä hidastettuna tuo tilanne. Peukurisen tuommoinen leijaileva pallo etualuetta kohti. Tästä kuvista nähdään. Se kyllä yllättää pahemman kerran 25-vuotiaan Elsa Sulun. Ja alakerran kautta Peukurinen. Nyt olisi hyvin tilaa Göthbergisellä oikealla. Hänen pallo myös pelataan. Oikean jalan keskitys taka-alueelle. Bekoliesellä päineen välissä, mutta sattuu hieman huonosti. Sattuu hieman huonosti askeli ja pusku lähtee oikeastaan taaksepäin siinä. Erinomainen pallo ruotsalaispuolustajalta. Panjalais keskikenttä pelaaja siinä jatkamassa, mutta lukemat edelleen 1-0. Jakubovskin vasemman jalan keskitys sattuu hyvin kyllä siihen kuin tarjottimelle Rotsille. Tipsiryhmitys aivan tuohon maalivahdin eteen etualueelle. Se tulee hyvän näköisenä. Siellä on valkopaitoja päineen välissä, mutta kun onnen kaupalla säilyy pallo kentän puolella eikä tasoitusmaalia nähdä. Kauppilan sisäänpään kierteinen pallo tulee hieman voimattoman näköisenä, mutta jääville yllättäen pyörimään siihen boksin sisälle ja sitä kautta menee myös verkon perukoille. KuPS johtaa 2-0. Kauppilan keskityspallo näyttää jotenkin hieman löysähkölle. Kuitenkin KuPS pelaa tässä ensimmäisenä välissä ja tuo pallo teettää. Vettähän tuossa satoi tosiaan avausjaksoja koko tuon puoli ajaa ja kenttä sitä kautta on varmasti aika liukas. Vahvasti tulee Rotsi tuolle boksin sisään. Pekolilla paikka laukoa. Kröger. Kovin jää yksin kahden pelaajan puristuksessa. Saa kuitenkin pidettyä pallon vielä itsellään. Vasen jalka vapaaksi. Hyvän näköinen laukaus ja menee takanurkkaan. Komea laukaus. Aino Kröger 3-0 ja onpahan sitten melkoinen vasemman jalan pyyhkäisy tuonne aivan tolpan juureen riman alle. Vahva alku Kuopion pallo sieltä toisen jakson alkuun ja se on ottamaton pallo tuo. Se on ottamaton pallo tuo Krögerin. Krögerin kulma ilmassa tulee jälleen tuohon etualueelle. Sulku käsineen välissä pallo jää pyörimään tuohon vaaralliselle alueelle, mutta lopulta sieltä valkopaidat purun saavat aikaan. Se on jo melko tuntuva
kun katsoo ehkä tämä kansallinen liigahan voidaan kenties tällaisen kolmeen osa-alueeseen laskea. Katsotaan tämä Rotsin sisääntulo tuolta oikealta laidalta vasemmin jalan tarjous takanurkkaa kohti. Ei ole pöllömpi yritys, mutta kimokkeiden kautta pallo tuohon keskikentälle. Nanne Ruuskanen nyt tekee hyvän juoksun Kauppila tuonne linjan taakse. Meneekö liian pitkäksi? Huonosti lukee sulku. Tämän tilanteen on paljon vastassa, mutta vakuuttava 3-0 johto kotijoukkueella. Hyvän liikkeen tekee Kröger, jälleenkö laulaa vasen jalka, pieni syöttö Rotsille, boksin sisään ja oikea jalan laukaus on vastustamaton ja lukemat ovat jo 4-0. Erinomaisesti pelattu sivuraja heitto, joskin nyt täytyy kyllä antaa vähän risuja myös tuolle Tips-puolustamiselle tässä tilanteessa. Nyt nauttii sitten hieman vähemmän tuosta vesisateesta. Hyvässä olosuhteessa päästään pelaamaan. Rotsi boksin sisällä hakee pienillä jallituksilla tilaa itselleen. Saakin pelattua pallon boksin sisään ja nyt menee luvut kyllä jo karmeaksi. 5-0 johtaa Kuopion palloseura. Aara Törrönen taitaa olla siellä viimeisenä jalkoineen välissä. Mainio vahva pelaaminen Rotsilta. Tässä nähdään vielä Hartikainen. Leppämäki tekee hyvää juoksua, mutta Törönen löytyy vielä vapaampana tuota vasemmasta laidasta. Vahva haasto Töröseltä. Boksin sisälle mennään. Oikea jalan laukaus on ihan hyvä tarjous, mutta Jakubowski vuorossa tällä kertaa tuolta oikealta laidalta hyvännäköisenä tulee tuohon vitosen nurkille. Törösen jatkolaukaus. Ei satu aivan Kuevasille askeliin tuo. Hänen kommentit kuullaan sitten tuossa. Pelin jälkeen täytyy tuosta toisen jakson alusta hieman kysyä, että mitä tapahtui. Tapahtuu joukkueelle siinä. Hyvän näköinen keskitys. Pallo tulee sinne boksin sisälle ja tästä saa myös Tikkurilan palloseura hieman lohtua tähän kamppailuun. 5-1 kavennus. Hyvä pallo on kyllä tuo vaihdosta kentälle tulleen Melina Koivulan kääntö. Ei tuottu toki tietysti 5-1kään hirvittävän paljon paremmalta kuulosta, mutta merkintä kuitenkin maalisarakkeeseen. Hyvin tulee Leppämäki tuosta vaikeasta tilanteesta ulos. Saa vielä pelattua Törröselle. Saako oikean jalan vapaaksi? Kyllä saa ja laukoukin hyvin, mutta Törrönen pelaa Leppämäelle. Leppämäki vasemmalle Jakubowskille. Jakubowskilla hyvä kääntö siihen Törröselle, mutta puolustus viime hetkellä välissä. Ja näin päättyy tämä kamppailu tylyihin. 5-1 lukemiin. Kärkikamppailu. Kuopion palloseura nappaa arvokkaat 3 pistettä. Se on parempi tässä ottelussa. Varsinkin tuossa toisella jaksolla se on murhaavan tehokas noissa omissa paikoissaan. Se saa tuota omaa peliänsä pidettyä laadukkaana myös tuohon toiselle jaksolle läpi koko 90 ja sitä myöden ottaa tärkeät 3 pinnaa.